Okei. Katsotaan kolmiopuristukseen yksi mielestäni ihan perustavanlaatuinen juttu, mikä helpottaa kolmiopuristuksen kiinni saamista sekä sen kiristämistä. Eli jos meillä on kolmiopuristus kiinni, niin nyt semmonen pieni detaali, mikä tässä aika paljon ohjaa mun mahdollisuutta, tuleeko tää onnistuu vai ei, on se, että kuinka päin tää mun alemman jalan jalkaterä täällä on. Eli se voi olla joko niin, että mun varpaat on kääntynyt mua kohden, tai se voi olla niin, että mun kantapääni on kääntynyt mua kohden. Ja nyt helposti käy niin, että mun varpaat on kääntynyt mua kohden. Erityisesti jos mä oon auttanut tämän kolmion kiinni laittamista siten, että mä oon vääntänyt tuosta tuonut varpaista tätä jalkaperää lähemmäs, niin silloin varpaat on kääntynyt mua kohden. Mut sit, jos katsotaan mitä tää tarkoittaa, että varpaat on mua kohden. Jos vähän avataan tää paketti, varpaat oli mua kohden. Jos me avataan tää meidän jalka tästä, kun meidän varpaat oli mua kohden, se tarkoittaa sitä, että mun lonkkani on sisäkierrossa. Mun lonkkani on kääntynyt sisäkiertoon. Ja tää on vähän ongelmallista, koska se kolmiopuristus vaatisi, että mun lonkan pitäisi olla voimakkaasti ulkokierrossa. Niin nyt jos mä yritän tehdä kolmiota sillä tavalla, että mä samaan aikaan väännän mun lonkkaa sisäkiertoon ja samaan aikaan se kolmio vaatisi sitä ulkokiertoa, niin tää asettaa nyt kaksi ihan vastakkaista vaatimusta. Ja tää tekee sen, tää on aika helppo testata. Jos mun jalka on sisäkierrossa, mun varpaat on kääntynyt mua kohti, tää on aika helppo todeta, että mitä tapahtuu, kun mä oon ensin kädellä auttanut tätä jalkaa lähemmäs, ja kun mä päästän irti, niin mitä mun jalka tekee? Se pyrkii heti oikaiseen itsensä. Se pyrkii kääntymään tuonne pituussuuntaan. Mä oon ensin sitä kädellä pakottanut poikkisuuntaan. Se kääntyy tuonne pituussuuntaan. Ja jos tää mun jalka on varpaat mua kohden ja se jalka koko ajan pyrkii oikaiseen itsensä, niin tää aiheuttaa kahdenlaista ongelmaa. Ensimmäisenä, kun mä yritän sulkea tätä kolmioa, niin tää mun alempi jalkani, jos se on varpaat mua kohden, niin se koko ajan menee ikään kuin karkuun tätä päällimmäistä jalkaa. Se koko ajan pyrkii aukeen tonne ja kääntyy kaverin rangan suuntaisesti. Jos mulla on pitkät jalat, niin voi olla, niin kuin nyt mä saan sen suljettua, vaikka tää jalka pyrkiikin karkuun. Mä saan sen suljettua. Mutta sitten tää kolmion kiristäminen. Nyt jos muistetaan, että tää alempi jalka pyrkii koko ajan avaamaan tämän kolmion, niin ei ole yllättävää, jos tämän kolmion niin kiinni tiukaksi kiristäminen on vähän vaikeaa, koska tää alempi jalka pyrkii koko ajan löysäämään sitä kolmiota. Eli mitä mä haluaisin tehdä? Mä haluaisin, että tää mun alempi jalkani olisi kääntynyt kantapää mua kohti, varpaat musta poispäin. Ja jos me avataan se paketti, silloin kun kantapää on mua kohti, varpaat musta poispäin, silloin mun jalka on ulkokierrossa. Ja silloin se on siinä kolmion kannalta oikeassa asennossa. Ja nyt me voidaan tää ero todeta hyvin sillä, että jos me pidetään meidän jalka muuten samassa asennossa, meidän varpaat oli meitä kohti, me päästetään jalkaterästä irti, meidän jalka välittömästi ampuu itseensä tonne suoraksi. Se välittömästi karkaa siitä. Otetaan jalka ihan samaan paikkaan, mutta käännetään varpaat meistä poispäin. Käännettiin kantapää meitä kohti. Eli ensin varpaat kohti, jalka karkas. Jalkaterä samassa paikassa, mutta kantapää meitä kohti. Nyt jos me päästetään irti, niin se jalka ei karkaa siitä mihinkään, koska sen ei tarvitse pyrkiä siitä pois. Sitä ei väännetä kahteen vastakkaiseen suuntaan. Eli kun mä käännän kantapään itteeni kohti, niin ensinnäkin tää kolmion sulkeminen on helppoa. Ja sitten kolmion kiristämisen kannalta
jos se alempi jalka oli väärässä asennossa, varpaat mua kohden, se pyrki koko ajan aukaisemaan tätä kolmioon. Mutta kun se on kantapää mua kohti, se ei pyri aukaiseen sitä, vaan se ihan mielellään tulee tänne niin kiristyksen suuntaan. Ja silloin tämä kiristys on aika helppo. Ja katsotaan vielä, jos voit kuvata täältä pääsuunnasta vielä tää, mitä tehdä silloin, kun kaverin käsi on täällä ikään kuin väärällä puolella. Tätä monesti pidetään, että se käsi olisi niin välttämätöntä saada tuonne oikealle puolelle. Mutta jos se käsi nyt on jäänyt tänne väärälle puolelle, niin ensimmäisenä me huolehdittiin siitä, että kantapää on meitä kohti. Alempi jalka puristaa tehokkaasti. Mutta silloin, jos tämä käsi on jäänyt tänne väärälle puolelle, niin semmoinen hyvä tapa saada tätä vielä kiristettyä on se, että paitsi että tätä päällimmäistä jalkaa, paitsi että mä puristan sitä polvea koukkuun, niin mä keskityn tuohon mun päällimmäisen jalan kantapäähän. Se lähtee tuolta sisältä ja se matkustaa ulos. Eli silloin kun jalkaperä matkustaa sisältä ulos, niin polvi matkustaa ulkoa sisälle. Ja silloin se kiristää tätä kaverin olkapäätä ihan suoraan vaakasuunnassa kaverin verisuoniin. Eli silloin tää kyllä kiristyy ihan napakasti, vaikka se kaverin käsi on ikään kuin väärällä puolella. Mutta se tärkein juttu, jos mun varpaat on mua kohti, tää kolmion kiinnisaanti on vaikeeta ja tää kolmion kiristäminen on vaikeeta. Jos kantapää on mua kohti, kolmio menee helposti kiinni ja se kolmio kiristyy helposti. Hyvä.